Moi, olen Maarit Holm Lounaskulmasta ja perustin tämän yrityksen 2,5 vuotta sitten. Mä haaveilin kauan yrittäjyydestä, mutta uskallus puuttui. Ne omat laskelmat, mitä mä aina tein, niin mä aina heitin ne pöytälaatikkoon ja jätin sinne. Mutta sitten tuli uusi yrityskeskus, joka on mulle kultaakin kalliimpi ollut tässä matkan varrella. Se asiantuntemus, tsemppi, kuuntelevat, positiiviset ihmiset siellä. Aivan mahtavia. Palvelin jo toista sukupolvea tällä alalla, eli on ollut tosiaan niin kauan jo näissä hommissa mukana ja kaikki on tapahtunut tässä Hämeen alueella, niin on saanut sitäkin myötä aivan ihania vakituisia asiakkaita. Meillä asiakas on aina keskiössä ja teemme tätä aidosti suurella sydämellä. Tykkään käydä Maaritin Lounaskulmassa sen vuoksi, että täällä on hyvä palvelu ja sitten täällä on kotiruoka. Ja kotiruoka vaihtuu päivittäin ja on 2 erilaista lämmintäkin ruokaa. Hyvä palvelu ei maksa mitään ja meillähän se kuuluu ihan samaan hintaan. Meillä asiakas voi esittää tosiaan ruokatoiveita ja häntä kuunnellaan ja heti toteutetaan mahdollisuuksien mukaan. Ja meillähän täällä aina sanotaan leikkisästi, että Niina on keittiön valtiatar ja minä olen salin kuningatar. Se on 10 vuotta sitten, kun mä aloin haaveilemaan yrittäjyydestä, niin mä päätin yhden asian, mikä on ainakin ihan varma, mikä tulee olemaan mun lounaspaikkani seinällä, on Popeda-yhtyeen kuva, koska itse olen fanittanut heitä jo 15-vuotiaasta asti ja nyt se on siellä. Itse olen ikuisesti kiitollinen Uusyrityskeskukselle ja kannustan kaikkia, jotka miettivät yrittäjyyttä, kääntymään heidän puoleen. Tervetuloa tosiaan kaikille Maaritin Lounaskulmaan syömään hyvää kotiruokaa, kerran hyvän palvelun. Nähdään!